No niin. Joo, tässä on vähän miettinyt, missä on näistä asiaa. Että pitäisikö ensi syksynä yrittää päästä musiikkipuolelle johonkin kouluun. Koska musiikki on lähellä sydäntäni. Ja tälleen. Joo. Se jos harjoittelis talven, kevään, kesän ja sitten syksynä menis kokkelis pääsiskö opiskelemaan. Että tälleen. Joo. Mutta palautta pitotte iäreen ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Morning.